tota, mä tuun jeesiin. Kunhan mä pääsen sinne. Ei kama, ei kama. Shifti. Toi shifti ei oikein toimi. Hajota siihen kolosi. Oi kama. Mitä jos tekee niin, että tohon laittaa vettä? No sit ne... Oi kama. Mä juoksen. Oi kama. Selvisit sä. No miltä näyttää? Juokse. Mulla ei ole ruokaa, juokse. Se mitä me rakennetaan tässä. Oi kamala, mä katoin ohi. Meillä meni jos kaksi täkkiä koble. Sä et usko kuin typerät se näytti. Jätkä vaan jäi sinne mainaan ja sanoi, että se on henkisenä tukena. Nimenomaan henkinen tuki meinaa sitä, että mä olen muualla, mutta tuen sua. Ei, mä asuin ohi! Called it. Meillä on pienoinen probleema. Ai jaa. Täällä on... Ei, tuli on irti! Jui. Mitä te olette tulessa? Mitä? Mä en tehnyt mitään yhtäkkiä, mä katson, että välkkyy punaista. Rippin peisen Hei! No, kato sitä creeperfestiä siellä! Miks sun piti osua muuhun? No mä yritin osua kyllä ihan muuhun kuin sun! Ai, suoraan mua päin! Creeper! Komee! Se oli kaunista! Mulla ei yhtä arvi. Miks mun spawn pointti oli kaktuksen päällä? Nukutaan yön yli! Kuuluu vappu, kum! KASTE! Ei se osuu muuhun! Mistä tuo tuli? Tiedät sä, kuin paljon mä säikähin? Se näkutti, kun mie tuu, me on tää menossa, siellä on creepereit! Kuuluu vierestä lait. Saanko mä ottaa riski, että mä käyn hakeen sen veden pois? Joo, siitä vaan. Siitä ei voi muuten hypätä yli näin vinkkinä. Oikam! Mä sanoin jotain siitä, että siitä ei pääse yli. Mä en edes hypännyt yli. Hei! Mä vien veden! Mä sain veden! Mä juoksen! Ei! Mä selvisin! Kiitos. Ai! Oh! Hajot itse kaikki. On Geronimo! Oi! Ilmeisesti et. Se oli niin lähellä! Mä pääsen! Siellä on tästä verran. Jep. Kato täältä turva etäisyydeltä. Mihin sä putosit? Miten? Tää on surkee peli. Miten sä putosit? Mä vaan haluan mennä ylös käymään. Miks mä tein ton? Siellä on tosta vertigo vaan. No, ehkä me unohdetaan se. Elä nyt! Ei kamala! Hyvin eksekutettu! Ai et luovu vai? Ei, se oli Enderman! Pidä hauskaa. Moi! Moi! Au! Dribble! Kill!